painaa sitten se tökkää sen tuonne teren kautta väliin, niin se ampuu sen siitä. Onko lähemmäs se ihan suuri? Niin ja tosiaan tässä on myös näyttö, mikä näyttää näitä etäisiksi. Ja se on kuitenkin. Meillä on vähän ennakkoja. Tämähän on tosi hauska, että tämä on paras johtelikin, että laitetaan tomeen objektissa, laitetaan oma säätö ja sitten niinku, sit niinku, tarkoituksena on osua, niin nyt mä niinku säädän tämän mallisesti, niin sitten tuolla olisi jotain, niin sitten on tullut säätö, että kumpi osuu sinne. Eli nyt menee niinku, että tarkoituksena osuu tuolta päähän.